Arvoisa yleisö, lämpimästi tervetuloa seuraamaan Aspa-säätiön Mintressi-projektin mahdollistamaa lokerointinäytelmää. Mun nimi on Bentti Löppari ja mä oon toiminut tässä projektissa ohjaajana. Ja tässä ohjaajan ominaisuudessa mulla on ollut kunnia ja etuoikeus saada tutustua näihin 10 aivan älyttömän valtavan lahjakkaaseen, poikkeuksellisen rohkeaan ja aivan mielettömän viisaaseen ihmiseen. Näistä 10 näyttelijästä ja tekijästä, mulla on tehty tämä kaikki siis ihan itse, 10 ihmisestä osa on kokeneita teatterin tekijöitä ja osa on ihan ensimmäistä kertaa lavalla. Eli tässä on sellainenkin uhkarohkeus käsillä ja mä oon ihan älyttömän ylpeä tästä porukasta. Tämän esityksen jälkeen meillä on pieni interaktiivinen osuus, johon me toivotaan, että jäätte jutskailemaan ja mä siitä sitten sanon uudestaan vielä. Tästä näytelmästä sen verran, että me ollaan 10 viikon aikana koottu tämä näytelmä. Me ollaan keskustelujen ja kokemuksien kautta koottu näytelmäksi se, mitä me halutaan sanoa lokeroinnista, me nuoret ihmiset. Katsokaa, kun nuorina ihmisinä ollaan me ja varmasti monet muutkin aika tottuneita siihen, että joku setämies tulee kertomaan meille, mitä me saadaan tuntea ja mitä ei saada, ja ei susta tuolta kuulu tuntua, ja ei toi voi ahdistaa sua. Mutta ikävä kyllä meitä joskus ahdistaa. Ja nyt on meidän vuoro olla äänessä, ja meidän vuoro sanoo, mitä me halutaan sanoa. Saanen esitellä teille Älä tuomitse meitä, moniosaajat, ja lokerointinäytelmä. Mitä se sitten niin kuin on, olla nuori? Onko siinä jotain kriteereitä? Täytyy olla tietyn ikäinen, näköinen, kokonen. Mitä jos nuori onkin vaikka alle 20-vuotias? Niin onko se sitten 21-vuotiaana jotenkin paljon viisaampi? Onko se sen yhden yön nukuttuaan paljon valmiimpi? Nuori. Nuoruus, tietopalvelu, digihaku. Tässä. Nuoruus on ihmisen elämän ajanjakso, joka ajoittuu lapsuuden ja aikuisuuden välille. Katsontakannasta riippuen nuoruuden voi jakaa varhaisnuoruuteen, teini-ikään, aikuisuuteen. Pyytösana on hirveä. Nykykielessä sana teini tarkoittaa murrosikäistä, perinteisesti henkilöä, joka on iältään 13 ja 19 ikävuoden välillä. Katso englanninkielen sana teen. Toi on just se älyttömyys, että kaikki, jotka sattuu olemaan jonkun ikäisiä, on muka jonkunlaisia. Niin kuin että mä olisin vaikka samanlainen kuin joku pissis. Teini. Mut toi on ihan väärin. Ei, se on ihan väärin, että tota sanaa käytetään noin. Siis niin kuin ei ole sama asia olla teini ja olla pissis, tai olla jotenkin hölmö. Toi on just se juttu, mitä sä et tajuu. Ehkä se johtuu siitä, että sä oot massateini. Massateini? Valtavirran mukana kulkeva nuori ihminen. Ite oot! Lokerointi seis! Lokerointi. Lokeroida. Jakaa kasteihin, ryhmittää tai luokitella ominaisuuden perusteella. Esim. Sukupuoli. Terveydentilani. Seksuaalinen suuntautuminen. Sukupuoli-identiteetti. Lempiväri. Ammatin valinta. Etnisyys. Ikä. Joo. Tuli selväksi. Okei. Mut mitä sitten jos mut luokitellaan? Mitä sitten jos joku sanoo mua nuoreksi? Tai luokittelee mut jonkun mun ominaisuuden perusteella? Mä oon ihan ylpeästi mä. Mun lempiväri on vaaleanpunainen, mä tykkään tanssia, mä asun Väli-Amerikassa, mulla on 3 siskoa ja 4 veljeä. Mä oon bitranshetero ja mulla on lievä aivovamma ja karvojen nyppimishäiriö. Tai sit mä en oo mitään noista. Et tietenkään, sehän on just se juttu, että kaikkea ei näy päälle ja tää on vaan näytelmää ja nää on juurikin niitä lokeroita. Hullu! Sekopää! Mielipuoli! Huomiovuoro! Mä en
musta ollenkaan, miltä mikään tuntui ennen masennusta. Ei to mikä senä voi olla oikeasti. Mä oon jo miettinyt, että onko olemassa mitään muuta kuin masennus. Mutta et sä näytä yhtään siltä, että sä olisit masentunut. Vaikka mä hajon koko ajan pienempiin ja pienempiin osiin. Mä en sano mitään. Ihan aika se olisi ollut aina niin iloinen. Koska mä en halua, että muut kärsii sen takia, että mä kärsin. Kyllä se siitä. Ja kun mä oon yksin, mä vaan itken ja itken ja itken. Ja sit kun mä en voi enää itkeä, mä vaan tuijotan seinää ja kysyn itseltäni, että tätäkö tää elämä on. Ja sit mä vastaan itselleni, että niinhän se taitaa olla. Tehän sen pikkusen liioittelen. Enkä mä voi nukkua, koska mua pelottaa, että kun mä laitan silmät kiinni, mä en enää ikinä saa niitä auki. Menisit vaan aikaisemmin nukkumaan. Jotenkin tuntuu, että jokainen päivä on semmoista kuolemaansa kohti rämpimistä. Sulla on tosi huono ase. Eikä se kuolemakaan tunnu niin pahalta vaihtoehdolta. Voitko kokeilla ajatella positiivisesti? Miettikää oikeasti, jos fyysisistä sairauksista puhutaan psyykkisistä. Aivan tärähdys. Ei ton ikäisenä voi olla oikeasti. Aivan syöpä. Mut et sä näytä yhtään siltä, että sulla olisi syöpä. Keuhko kuume. Ihan asiasta aina olla niin iloinen. Maksakin, Roosi. Kyllä se siitä. Menisit vaan aikaisemmin nukkumaan. Halvaus. AIDS. Sulla on tosi huono asen. Leppä. Ootko kokeilla ajatella positiivisesti? Niinpä. Jotkut ihmiset sanoo mulle, että et sä mun mielestä ole yhtään vammainen. Silleen niin kuin, että ai jaa, että mun mielestä kyllä se ei ole niin kuin mielipideasia, että joko vammainen on tai ei ole. Että siihen ei mielipide kyllä vaikuta käsittääkseni ollenkaan. Että. Hei, mut tosi kiva, että hänkin on päässyt tänne. Just tää, siis kuulos se ei ole mitään vikaa. Sä oot varmaan hänen avustajansa, hauska tavata, mikä hänen nimensä on? Kysy multa! Muistaisitko vitsin, missä mies kertoo sähköpyörätuulin käyttäjälle? Ennen sähkötuoli oli rangaistus, nykään se on pelastus. Teette kyllä tosi arvokasta työtä, kun avustatte. Ai sä olet hänen tyttöystävänsä. Vitsi, miten kilttiä, että oot olla sen kanssa. Harmi, sun poikaystävällä seisoo. Mitä? Mitä? Kyllä, mitä? Mitä ihmettä, hei? Mä oon tää kyllä. Mut ei sillä varmaan oo mitään halujakaan, kun ei vammaisilla oo. Hei! Tässä on se, että tätä ihan oikeasti tapahtuu, mutta on liian monta kertaa lokeroitu tämän vamman takia epäkelvoksi ja näkymättömäksi. Jotkut ihmiset sanoo, että kyllä sä ihan varmasti kävelet ja paranet, jos sä vaan niinku jaksat harjoitella ja jaksat olla tosi reipas. Ja sitten ihmiset luulee, että mua ei voi katsoa silmiin, vaikka mä oon ihan samanlainen ihminen kuin muutkin. Ja sitten Kelasta ne joka vuosi pitää todistusta siitä, että kyllä, että olen edelleen vammainen. Että jos on henkilöllä vaikka, että hän on lyhyt kasvunen, niin sitten pitää joka vuosi laittaa todistusta Kelaa siitä, että ei ole vaan sattunut yhtäkkiä kasvamaan. Tai luulee, että olen jotenkin tyhmä. Ja sitten kun ostat partakoneen tuolta kaupasta ja katsot sitä laatikkoa näin ja käyttöohjeita, niin siellä on kohta, jossa lukee, että älä käytä tätä tuotetta, jos sinulla on fyysinen rajoite. Ja sit mä oon miettinyt, että no mitähän se, että mä istun pyörätuolissa nyt sitten vaikuttaa siihen, että kuinka mä ajan mun partaa. Ping! Numero 328. Mulla! Mulla puuttuu hakemuksesta tää liite.
ei voida käsitellä. Täältä on lomake 514 ja toivottavasti Ping! Numero 329. Täällä. Hei, te peritte minulta takaisin 3 vuoden takaisia tukia, joita olet maksaneet liikaa. Samalla te myönnät minulle kuntoutustukea ja tiedätte varsin hyvin, että mulle ei ole varaa maksaa sitä takaisin. Maksusuoritus myöhässä. Paina 1, jos haluatte siirtää suoraan takaisin soittopalveluun. Tää on just niin tälle. Ping! Hei, mun pitää maksaa lasku tosta ruokaa ja lääkkeitä. Pyyntöön ei voida käsitellä. Voitte soittaa asiakasneuvontaan tiistaisin elokuussa kello 12-12.10, jolloin olemme kesälomalla ja lounaalla. Täällä tulee hulluks. Se varmaan hakee vaan huomiota. Mikä sulla on? Onko siellä paniikkikohtaus? Paniikkikohtaus! Vicky hakkuu! Kiitos! Mut tutunta puolen. Sydän hakkaa niin, että se kuulee. Näköjään näyttää semmoisemmalta kuin kuumetta. Hei, just lähtee tajua. Toivottavasti kukaan ei huomaa. Voinko mä kertoa sulle sadun? Olipa kerran nuori tyttö. Hänen nimensä oli Minttu. Hänen vatsansa oli hieman pullea, joten se ei mahtunut housuihin kunnolla. Toiset jaksoivat ivailla ja kiusata häntä siitä. Ja eräänä päivänä Minttu tajusi olevansa ihastunut yhteen samanikäiseen nuorukaiseen. Pojan nimi oli Simo. Minttu ei oikein tiennyt, kuinka reagoida asiaan, mutta päätti kertoa siitä ainoalle ystävälle, joka hänellä oli. Seuraavana päivänä, kun Minttu tuli kouluun, hän ihmetteli, miksi kaikki hän nauravat hänelle niin paljon, vielä enemmän kuin tavallisesti. Minttu meni kysymään ainoalta ystävältään, miksi hänelle nauretaan. Ystävä ei vastannut, vaan meni juttelemaan naurajien kanssa. Minttu ei ymmärtänyt tätä, ja hänen silmänsä alkoivat vähitellen täyttyä kyynelistä. Mitä sä oikein kuvittelet itsestäsi? Luuletko, että joku voisi ihastua suhun? Ihme läski, huusi yksi kiusaajista. Luuletko, että sä saat rakastaa? Ei läskit saa rakastaa, jatkoi toinen. Mintun kyyneleet vain jatkoivat valumistaan yhä voimakkaammin. Ja toiset vain nauroivat ja nauroivat. Loppu. Ei läskit saa rakastaa! Ja sä oikein kuvittelet itsestäs! Miks et voisi syödä? Syön nyt. Otat vaan lusikan käteen ja syöt. Syöt ja liikut, that's it. Syön nyt. Syö. Syö! Sä et näytä yhtään siltä, että sulla on syömishäiriö. Sä näytät tosi terveeltä. Sä näytät kauhealta. Kuka sua viittis katsella? Ei läskit saa rakastaa. Diagnoosi. F32. Masennustila. Ja diagnoosi. F50.0. Laihuushäiriö, eli anoreksia nervosa. Aha! Painoindeksi 17 ei vastaa diagnostisia kriteerejä. Diagnoosi F50.1. Epätyypillinen syömishäiriö. Mä joudun kerran sairaalan panikkikohtauksen takia. Tuntuu, että sydän ei kestä. Mä oon 26 sydänkohtauksen partaalla. 26. Seuraavana päivänä mun maha alkoi sattua niin paljon, ettei kestä olla missään asennossa. Ne saa lääkärissä, että se on taas panikkikohtaus. Ota bensöä ja rauhoitu. Ootko kokeillut joogaa? Seuraavana päivänä olin ihan varma, että mä kuolen. Menin ensiapuun ja siellä katsottiin mun paperit ja sanottiin, että sulla on taas panikkikohtaus. Onneksi oli yksi lääkäri, joka tutki tarkemmin, kumpi sulle oli tulehtunut ja puhkeamassa. Ilman sitä lääkäriä mui olisi tässä enää. Umpisuolen tulehdus, Z-koodi. Onks mä joku helvetin diagnoosi? Onko
tilasto? Onko mä diagnostinen kriteeri? Joko mä oon tarpeeksi laaja sulle? Joko nyt mä oon diagnostinen kriteeri? Mä en ikinä riitä, en ikinä. Onks mä onnellinen? Mitä se vaatii? Enkö saa nauraa, jos olen masentunut? Luuleeks joku tosiaan, että kukaan haluaa vaan maata päivät pitkät? Mitä se vaan pääse ylös? Mitä sua voi ahdistaa? Ei tää ole alas paikka, eikä täällä ole paljon ihmisiä. Ei saa tuntea iloa, ei onnistumista, ei suruakaan. Joko mä oon tarpeeksi laiha? Joko mä oon se diagnostinen kriteeri? Enkö mä oon mitään muuta kuin tämä sairaus? Mä en ole tämä sairaus. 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 Voi kun te näkisitte, kuinka kauniita, viisaita te olette. Rohkeita. Voi kun te näkisitte ittenne niin kuin mä näen teidät. En mäkään ikinä riitä. Mut voi kun te näkisitte, että te riitätte mulle. Sinäkin. Mä en enää halua olla tällainen. Mä haluan olla lokeroistaan vapaa. Mä haluan olla vapaa! Error! Ylikuormitus on tarvossa AC450. Ottakaa yhteys asiakaskeskukseen. Palatkaa takaisin lokeroihin. Älkää tapeko sitä. Tulkaa. Error! Ylikuormitus! Kerran tyttö, jonka nimi oli Minttu. Hän oli hyvin surullinen, sillä häntä oli kiusattu koulussa, koska hänen vatsansa oli hieman pullea. Minttu ei enää tahtonut mennä kouluun, joten hän istui sen sijaan vain kotonaan ja itki asian vuoksi. Kukaan ei rakasta minua, koska olen lihava, itki Minttu. Eräänä päivänä Minttu teki poikkeuksen. Hän lähti kouluun. Jo koulumatkalla hän kuuli takansa naurua ja kyyneleet alkoivat virrata vuolaasti hänen silmistään. Ja Minttu oli jo vähällä kääntyä takaisin kotiin. Mutta tarmokkaasti hän jatkoi matkansa kohti koulua välittämättä toisten naurusta. Hei! Oletko sinä Minttu? Kuuli Minttu suloisen äänen takansa. Minä olen Pekka. Olen, vastasi Minttu arastellen ja käänsi päänsä kohti Pekkaa. Mintun suu melkein loksahti auki, kun hän näki Pekan.
Miten noin komea poika voi edes puhua minulle? Minttu ajatteli. Kuulin, että sinua kiusataan koulussa, Pekka sanoi. Älä välitä heistä. He eivät tiedä, mitä tekevät. Sinä olet kaunis ja juuri hyvä tuollaisena, Pekka jatkoi. Mitun kasvot kohosivat epätoivosta iloon. Ensi kertaa joku sanoo minusta jotain noin positiivista, Minttu ajatteli. Ehkä hän puhuukin totta, Minttu sanoi ja otti taskustaan peilin ja peilaili itseään hetken. Et sinä tarvitse tuollaisia kapistuksia, Pekka sanoi lempeästi. Olet juuri hyvä tuollaisena, Pekka jatkoi. Mintun kasvot muuttuivat läpimäriksi, sillä kyyneleet alkoivat vuotaa vuolaasti hänen kasvoiltaan. Mutta nyt hän itki aivan eri syystä kuin ennen, nimittäin ilosta ja onnesta. Pekan kasvot lähestyivät Minttua ja hänen huulensa kohdistuivat Mintun huuliin. Ja täysin odottamattomasti Pekan huulet osuivat Mintun huuliin. Minttua ei ikinä ollut onnellisempi. Ja hän melkein hyppäsi katosta läpi. Vihdoin Mintun unelma tuli toteen. Joten älkää tekään heittäkö vielä kirvestä kaivoon unelmienne suhteen. Uskaltakaa unelmoida. #hashtagillä ja taas somessa. Me ollaan täällä teitä varten, niin tulkaa rohkeasti tuskaamaan. Kiitos. Ja vielä yksi asia. Meillä on palautelaatikko, mihin voi näille mennä ihan...